Lukkoseppä sarjottaa uutta lukkoa tuolla sisällä. No joo, nää talkkarihommat, nää vastaa joskus punttisalitreeni. Oot sä valmis? Halvemmaksi tuli se, että Julia sillalta alas. €10 on haudanhoitomaksu. Huumeita ja narkkareita. €30. Ullan korurasia. Onnittelukortteja. Jaha, eiköhän. Seksi Seppo. Seppo ja Ulla. Suihkus ei kuulu sulle. Kuules tyttö, mä olin kauppias jo silloin, kun sä olit vielä kapaloissa. Mä en olis saanut anna sua. Katsot sä pehvaa? Kyllä. Joo, tuolla takana on täys lava juoppoja. Ei odota. Seppo Taalasmaa. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Kiitos kun muistutit mua. Oot sä valmis? Kyllä. Onks nää ihan hirveet? Ei missään tapauksessa. Tyttö nyt hiljaa. Ahaa, että tämmönen.